112 tässä jaksossa. Laitellaan teille apuja tulemaan sinne. Aivoverenkierron häiriö tuolla Inkoon saaristossa. Oliko sen näköinen, että on sammunut vai onko sen näköinen, että esimerkiksi kouristeli? Poliisin perustehtävien perusosastoon. Ei. Kuunteletko ollenkaan? Katsotaan mikä tilanne siellä on, että tarviiko murtaa. Et pysy pystyssä. Teillä ei siis ole mitään mahdollisuutta mennä tarkastamaan, että onko hän ylipäätään elossa siellä. Hätäkeskus. Tarvittaisi apua, pitääkö se jäänyt jumiin? Auto pasautti aika pahan näköisesti tuossa. Hätäkeskus. Täällä on tapahtunut joku onnettomuus. Juoksi tommonen huppukainen kaveri. Ambulanssi tänne. Kaikki lattiat lainehtii sitä verta. Kauheen semmoisen pamauksen ja... Mä hälytän sinne apua, niin älä tule vielä puhelinta. Helsinki-Vantaan lentokentällä Rajavartiolaitoksen Super Puma-helikopteri on nousemassa ilmaan. Koneen miehistö on saanut kiireisen tehtävän hätäkeskukselta. Mennet oli ihan ok, mutta sieltä hetken päästä takaisin ja ollut täysin muistamaton ja vähän sekava ehkä muuten ihan perusterve, ei mitään traumeita, mutta päätärkeä on valittanut, että ilmeisesti joku aivoverenkierto häiriö lähtökohtaisesti tästä ja nopea evakuointi ja kuljetus on varmaan ihan paikallaan. Saatiin siis hätäkeskuksen kautta aivoverenkierron häiriö tuolla Inkoon saaristossa. Joo, ei ole meille tuttu saari, että nyt vähän mietitään sitten, että onko siellä kopterille laskupaikkaa. Todennäköisesti vintsataan sinne, niin pintapelastajat kohteelle. Ja sinne on tulossa myös meidän Porkkalan merivartioasemalta partiovene. Meillä on 5 minuuttia kohteeseen. Finkars 200. Ollaan muutamilla jalan päästä siinä torvakammilla eteläpuolella ja pyöritään siinä 500 jalan miinuskorkeuksilla. Elikkä tän ison saaren jälkeen niin sit aletaan olla pelipaikoillaan. Joo. Se on joku noista sitten. Onks tuolla meidän PV tos oikein? Sun kello 12:30. Jes, näkyy. Jes. Eli siihen nyt ainakin pystyy vinssa. Ajaa ehkä 200 sapukohteeseen. Käsiohjauksen. Oikealla on Kallio, oli jotain porukkaa. Vasemmalla on pellot, tossa tommoista heinikkoa, täällä vasemmalla. Jos se pohjoisranta, niin se olisi tossa toi Kallio viiri, mutta noi ei kyllä rouva lupas tulla ulos. Ei ottanut siihen malliin, että tossa on jotain punaista tossa Kalliolla. Joo, se on se merkki. Tossahan se tulikin vastaan. Sopiiko ovat? Sopii ovi auki. Perus Suomenlahden saari, eli oli niinku kallio ja metsää, mutta niin pieniä aukkoja, että heti kohteen päällä varmistui sitten, että sinne ei laskuun pääse, niin sitten siinä onneksi lähellä mökkiä oli hyvä kallio, johon sitten päästiin niin meidän pintapelastajat varusteineen vinssaamaan alas. Ja vasta norpa tulos ja siinä on aika hyvä paikka. Ja matkalla alas. Paikka on hyvä. 200 vinssaa pintapelastaja. Ja ota oikealle yksi tohon mökin viereen ja poistutaan itse vähän kauemmas, niin ei häiritä. Ja liikkuu. Ja herrat on kalliolla. Ja koukku vapaana tulossa ylös ja voit alkaa peruuttaa. Joo, koukku erosesteistä sopii liikkuu mun puolesta mihin vaan. Pintapelastajat vinssataan onnistuneesti alas saarelle, jossa heitä on vastassa potilaan omainen. Kopteri jää lähistölle seuraamaan tilannetta ja se on valmiudessa evakuoimaan potilaan nopeasti sairaalaan. Hälytys tuli 05. Aika hyvä pojat, hei. 25 minuutissa kohteen. Tässä on kyllä etua, että tän saa nopeasti hoitoon. Jos potilaalla on aivoverenkiertohäiriö tai aivoinfarkti eli aivohalvaus, on erittäin tärkeää saada potilas mahdollisimman nopeasti hoitoon. Muutoin potilaalle voi aiheutua hengenvaarallinen aivovaltimotukos tai aivoverenvuoto. No siellä on nyt meidän pintapelastajat kohteella ja ne arvioi sitten potilaan tilan ja sen perusteella sitten tekee päätöksen, onko siirtokelpoinen ja lähdetäänkö siirtää. Ja jos
näin on, että on siirtokuntoinen, niin sitten vinssataan potilas tänne koneeseen ja sitten lähdetään viemään HYKSin suuntaan. Päästiin kohteelle. Merivartiosto oli saapunut juuri vähän ennen meitä. Potilas makas maassa. Oli muuten hyvävointinen, vitaalit ihan kunnossa, mutta sekavassa mielentilassa, et ei ollut ihan orientoitunut aikaan eikä paikkaan. Te huikkaatte, kun olette valmiita. Me tullaan sitten, ollaan tässä parin minuutin päässä. Hetken aikaa häntä haastateltiin ja mittailtiin, jonka jälkeen sitten päätettiin kuljettaa hänet helikopterilla Meilahteen ihan varmuuden vuoksi päänkuvauksiin. Että... Miten sun mielestä hoidetaan? Jos sä menet ensin romujen kanssa ja mä tuun hänen kanssa. 500 vai joo? 150 radaltilla. Ja koukku tulee jo alas. Jees, me jätän vähän ylemmästä, ei puhalleta niin paljon. 90 jalkaa. Sopii. 94. Ja koukku on matkalla alas. Jatka suoraan. Altti päällä. Suunta hyvä. Ja pöllyy tulee nyttenkin. Joo, mä nostan vielä 50 jalkaa, niin ei turhaa. Semmoinen vinssaus, kun sieltä tulee pintapalastaja ja paljon tavaraa, niin ne on haastavia, että tämmöisessä saaripaikassakin niin pitää huoli siitä, että ei ajaudu liian eteen sinne lähelle puustoa, että kun se vinssaus lähtee ylös. Ja lähti ylös. Voit ottaa vähän taakse. Tietysti kaikki lähiesteet, mitkä on siellä alhaalla, niin ne on niin kuin vaaran paikkoja. Ja sisällä. Ja syy, miksi pintapelastaja ja tavarat vinssataan ensimmäisenä, niin se helpottaa sitten potilaan sisäänsaantia, kun mä saan sinne pintapelastajan kaveriksi vetämään sitä sisään. Että etenkin paarivinssauksissa, mutta myös tämmöisissä tapauksissa, kun tulee tämmöisellä streamer suite vinssausta pussilla ylös. Ja lähestyy ovi. Ja valmistaudu ottaa sisään. Ja sisälle. Mä pysäytän tähän. Joo. Koukku ylhäällä ja ovi tulee kiinni ja takana valmis. Alright. Rajahenko 200 potilaskyydissä. Kuljetetaan yksin. Arvio yksissä. Reilu 10 minuuttia. Kaikki meni tuossa vinssauksen aikana ihan hyvin. Tuliko mitään huonoa oloa tai muuta? Noniin, hyvä. Muistuuko nyt mieleen mikä vuosi on mitä eletään? Hyvin se tossa sattuu. No niin. Joo, viimeksi ei ihan tullut heti. Koneessa sitten pikkasen vielä tehtiin lisätutkimuksia ja lennettiin Meilahteen helikopterilaskupaikalle. Ja... Sä voit itse hivuttautua sieltä, jos hyvät tuntuu, niin tuu silti rauhallisesti vaan. Sä oot tossa maannut nyt pitkään. Ja vaan istuu siihen ja mennään siitä. Moikka! Ja vietiin sitten hänet sinne ensiapuun. Meidän osalta tehtävä oli sitten siinä. Hätäkeskus. Mä oon ollut retkeilemässä täällä Espoon suunnalla. Joo. Useamman päivän ja mulla jalka jotenkin pyörähti tuossa ja mä oon tässä kyllä nyt useamman tunnin yrittänyt suunnistaa takaisin ihmisten ilmoille, mutta vähän hävettää soittaa, mutta kun no niin. Yleensä apua hirveästi tarvii, mutta Joo, te soitatte näköjään tämän sovelluksen kautta, eikö vaan? Joo, mulla oli se puhelimen asenne. Joo. Tiedättekö yhtään tarkemmin? No mä oon täällä Nuuksiossa, että tuo Haukkalampihan tuossa on aika lähellä. Joo, selvä juttu sitten. Tuo paikannuskin menee varmasti ihan oikein. Tämä 112-applikaatio kertoi mulle sen kohtuutarkan sijainnin, jolla pystyttiin jo hyvin paljon pienentämään sitä aluetta, että missä tämä mies on. Ja hän osasi myös sitten jotakin maamerkkejä kertoa siitä ympäriltä, että mitä läheltä löytyy. Pyörähti toi nilkka jotenkin, että en tiedä. Vähän se tuossa, että aluksi
kesti painoa, mutta nyt ei kyllä enää oikein painoa kestää. Että Joo, selvä juttu. tässä turvonnut se on aika kovasti. Joo, siinä kävi ilmi, että välittömässä hengen ja terveyden vaarassa hän ei siellä ole, mutta apua tarvii, ei omin voimin sieltä mitenkään pääse pois. Ja tämmöisessä tilanteessa, kun ihminen on tämmöisessä niin sanotusti hankalassa paikassa, että on tuolla maastossa, niin siellä tarvitaan ambulanssin lisäksi, niin kuin tässäkin tehtävässä, niin tarvitaan myös pelastuslaitokselta sitten kalustoa hänen hakemiseksi sieltä maastosta. Mutta laitellaan teille apuja tulemaan sinne ja odotelkaa siinä pitäkää puhelin päällä ja niin, laitetaan täältä apumatkaa. Tämän applikaation avulla me saatiin hyvinkin tarkka paikkatieto ja pelkästään tämän applikaation tuottaman paikkatiedon perusteella tämä mieshenkilö löytyi hyvinkin nopeasti ja pääsi sieltä sitten avun piiriin ja jatkohoitoon. Mutta apu tulee paikalle. Juu, voidaan lopettaa. Juu, hei. Parissa vuodessa tuli 1 miljoona latausta tälle 112-sovellukselle täyteen ja lisääntyvissä määrin hätäpuhelut tulee sen applikaation kautta. Kymmeniä tuhansia tällä hetkellä ja määrä kasvaa koko ajan. Helsingin kaivopuistossa maalle ja merelle on kokoontunut runsaslukuinen määrä ihmisiä katsomaan lentonäytöstä. Suomenlahden merivartioston alukset seuraavat merellä olevien veneiden ja laivojen liikehdintää. DC-3 tulee ja Finnaari tuossa Kuudenmaissa. Ja ollaan Helsingin merialueella Särkäsalmessa Suomenlinnan länsipuolella ja turvataan tässä merialuetta, että kansainvälinen ilmailunäytös on menollaan, niin että se onnistuu hyvin, että huvialukset ei tule sotkemaan sitä kiellettyä lentoaluetta tässä, mikä on merille asetettu. No toistaiseksi ei ole kauheita tehtäviä ollut, että pieniä ohjauksia vaan, että ei mene kieltoalueelle huviveneet. Täällä on niin satoja ja satoja huvialuksia tällä hetkellä, ellei enemmänkin. Niin katsotaan, kun tämä massa alkaa purkautumaan tässä, niin miten siististi alkaa ja tämä vesiturvallisuus paranemaan tässä sitten. Helsinki-Vantaan lentokentän kupeessa sijaitseva Rajavartiolaitoksen vartiolentolaivueen helikopteriryhmä osallistuu omalta osaltaan lentonäytökseen. Meillä oli tilanne, jossa kuviteltiin, että 2 ihmistä oli pudonnut veden varaan ja oli 2 ihan erillistä tapahtumaa noin mailin päässä toisistaan. Lentäjät paikallisti tämän ihmisen siellä vedessä ja mä puin siinä samalla jo sitten näitä vesipelastusvaljaita ja maskeja ja snorkkeleita päälle. Mekanikko näytti mulle peukkua vaan, että joo, avasi oven samalla, että nyt mennään, niin siitä tiesin sitten, että okei, siellä on joku, mikä pitää lähteä hakemaan vinssillä. Ja siitä oviaukolle, kun pääsin, olin kiinnittäytynyt vinssiin, niin näin, että siellä on mies veden varassa ja on kylläkin liivit, että pysyy pinnalla. Siitä sitten vaan vinssillä alas ja siihen noin 10 metrin päähän kohdetta. Ja uin sinne kohteen luokse, sain puettu tämmöisen pelastuslenkin, EFA-lenkin hänen ylleen ja siitä sitten saatiin vinssattua hänet kopteriin. Lauri Simolin ja pintapelastajana vartiolentolaivuessa Helsingin tukikohdassa. Noin 5 vuotta sitten kävin ensin rajavartijan peruskurssin ja sen jälkeen siirryin sitten Auvon merivartioasemalle merivartijaksi, jossa noin 2 vuotta. Sitten vartiolentolaivujen kirjoille 2,5 vuotta sitten suurin piirtein ja nyt noin 1,5 vuotta sitten ollut päivystävänä pintapelastajana täällä. Eli noin 5 vuotta kaiken kaikkiaan. Haastavinta tässä työssä on ehkä se työn monipuolisuus. Pysyy ammattitaito yllä kaikissa osa-alueilla. Kuuluu niin paljon kaiken näköistä esimerkiksi, mikä on meille tärkeä, on nämä ensihoitotehtävät, se ensihoitotaidon ylläpito. Sitten kaikki rajavartiointiin liittyvät, voimankäyttö, YMS. Meillä on tehtäviä, voi olla palosammutuksia, viranomaisyhteistyötä. On hirveän laaja skaala, mitä kaikkea tehdään, niin
Se on se työn suola. Eritoten, että on paljon kaikkea erilaista, mutta toki se vaatii myös paljon treenaamista ja se ammattitaidon ylläpidon pitämiseksi. Merivartiosto, terve! Ettehän te ole ankkuroitunut tähän? Joo, kato, nyt tulee tuo Viking Expresskin on tullut tähän, niin ollaan tehty vähän tilaa tähän. Että olkaa nyt sen verran skarppina tässä, että aika runsas on tuo vesiliikenne nyt, niin älkää olko tukkona tuossa, jos tulee isompia aluksia. Niin. Hyvä, kiitos teille. Illan jatkoa. Rajavartiolaitossahan on valtakunnallinen viranomainen ja toimii pääasiassa raja-alueella ja merialueella. Merivartiosto, iltaa. Me katsotaan, että ettehän te ankkurissa ole tässä. Että... No joo, me huomattiin, kato, te olitte vähän väyläalueella tässä. Jota tästä kulkee kaupallinen liikenne ja Suomenlinnan lautta. Ja... Siirtykää joo, mutta saatteko varmasti se ankkuri ylös nyt? Me katsotaan, että saatte. Siihen asti me odotellaan tässä. No me tuu käymään siellä niin. Tehtäviin kuuluu rajan valvonta, eli käytännössä rajaturvallisuuden ylläpitäminen valtakunnassa. Tähän sisältyy myös rajatarkastukset rajaylityspaikoilla, yleisen järjestyksen turvallisuuden ylläpitäminen, kunnallisen pelastustoimen tukeminen saaristoalueella tai harvaan asutulla alueella ensivastetehtävissä. Ja oleellinen asia myös sotilainen maanpuolustus. Se kuuluu myös tärkeänä tehtävänä meidän toimeen. Näytäpäs Jippo nyt. Ei minä Jippo osaa sen kummempaa näyttää. Katsotaan vaan minkälainen sulla ankkuri täällä on. Jotakin sulla mukana tulee sieltä. On se painava, täytyy myöntää. Ihan jumittelu, kun se oli tietenkin vetoakin aina vähän päällä. No niin, se on ratkaisu. Köydellä poikki ja se sinne. Mitään muuta ei tehdä nyt. Meinaat? Kyllä. Yleensä siellä on kaapeli kiinni. Sinne meni. Sinne meni, että hupsatti. Nyt hommatte ankkuri sitten, kun arki koittaa. Kumminkin ennen seuraavaa veneilyreissua. Onko sovittu? Hyvä juttu. Saisiko nähdä vielä teille kaikille pelastusliivistä? Nuorella herralla vaan ainoastaan. Niin. Huivenille riittää, että pelastusliivit on mukana. Pahimmissa tapauksissa ne on kaupan pakkauksessa ja vielä lukitussa tilassa, jota ei niistä hyvin nopeasti saa irti niitä pelastustilanteesta tai hätätilanteessa. Eli jotkut katsoo vaan, että se on semmoinen pakollinen varuste, joka pitää olla, mutta eivät ajattele sitä, että auttaako se sitten hätätilanteessa. Sehän tulee nopeasti se hätätilanne sitten. Päästiin ylös. No niin, hyvä kesä, moi. Mutta just erityisesti kun hellessää, ei ihmisiä kiinnosta pitää, kato pelastusliiviä päällä. Tulee rusketusrajat, kato siitä ja kaikkea muuta, niin vaikka se auttaisi ja pelastaisi, mutta ei ne aina käytä sitä. Tilanne 1021. Täällä on lisää ankkuriongelmaisia, niin jeesataan tässä vähän. Suomenlahden merivartiostoonhan kuuluu 8 merivartioasemaa ja 2 vartiolaivaa. Ja tätä meidän merellistä toimintaa tukee tietysti meidän esikunta ja meidän johtokeskus, joka toimii myös meidän operatiivisena johtopaikkana. Ja tietenkin muut YT-viranomaiset ja meidän rajavartioksen lentävä kalusto niin tukee meidän toimintaa todella hyvin. Että yhteistyössä tämä toiminta täällä merialueella toimii hyvin. Merivartiostopäivää. Suoritetaan vesiliikennevalvontaa ja tarkastetaan veneen varusteet ja kipparin ajokunto. Montako henkilöä täällä veneessä? 4. Selvä. Eli 4 pelastusliiviä, jos saisin nähdä. No mehän toimitaan pääkaupunkiseudun merialueella. Eli täällä on erittäin runsas kauppa-alusliikenne sekä huvialusliikenne. Ja ne työllistää meitä eri tavalla meripelastuksen saralta, yleisen järjestyksen ja turvallisuuden saralta. Hyvä. Kiitos. S0 näyttää loistavaa. Hyvä. Ei muuta kuin hyvää illanjatkoa. Moi moi. Moi moi. Merivartioston partio on saanut ilmoituksen, että rannasta on lähtenyt vene, jonka kuljettajan ajokunto on syytä tarkastaa.
Merivartiostoiltaa. Suoritetaan vesiliikennevalvontaa, niin katsotaan veneen varusteet ja kuljettajan kunto. Ajakaa tähän kylkeen. Kyllä kuljettaja pitää saada ajettu vene kylkeen. No niin, eli montako henkilöä on veneessä? Eli 7 pelastusliiviä, jos saisin nähdä. Rajavartiolaitoksen merellisellä puolella tehtävät on monenlaisia. Huvialusliikenteen maastalähtö ja maahan saapuminen ja heille suoritettavat rajatarkastukset, jos saapuu Schengen-alueen ulkopuolelta. Tullitarkastukset. Sitten tähän lisätään kaikki muut viranomaistehtävät meripelastuksesta, yleistä järjestyksestä, turvallisuudesta, mahdollisia öljynäyttöottoja. Monenlaiset on tehtävät merellä, eli voidaan sanoa, että ollaan moniviranomaisia ympäri vuoden 24/7. Säässä kun säässä. Puolet. Hyvä, kiitos. Jes, se näyttää 0. Hyvä, ei muuta kuin hyvä illanjatko ja tuolla edessä on sitten aika matala, että koukkokaa vähän tonne. Oli vesiliikennetarkastus, oli tullut ilmoitus, että olisi ollut mahdollinen vesiliikennejuopumus, mutta kaikki oli ok. Pelastusliivet oli ja sammutin oli ja kuljettaja puhas 0. Hätäkeskus. No täältä Hervannasta läksin soittelee päivää. Päivää? Kun tuossa puiston ohi kulin ja siellä oli näitä, olisiko nyt laitapuolen vai mitä kulkijoita ihan sammuneena siinä. On se vapaa-ajan keskuskin ihan lähellä, missä on nuorisoa. Tuli sitten semmoinen oikeastaan hyvin tyypillinen lämpimän ilman soitto, että siellä oli kylän torin reunalle tai tämmöiseen puistoon niin tullut näitä päihtyneitä ihmisiä ja sitten heistä soitetaan, että onko joku hätä tai sitten niitä pitäisi korjata vähän siitä syrjemmälle. Joo, oliko sen näköinen, että on sammunut vai onko sen näköinen, että esimerkiksi kouristeli? No ei kouristelu, oli varmaankin sammunut. Joo, siinä oli useampi henkilö. Niitä oli 3 miestä siinä. Humalan tilahan ei meillä mitenkään vaikuta siihen, että saako hän minkälaista palvelua aina soittajasta tai sitten kenestä soitetaan, niin siitä riippumatta aina tarkistetaan se, että tarvitseeko hän terveydenhoidon palvelua, mutta olisiko sitten poliisin palvelu kyseessä, että kaikki soittajat sekä asianomaiset käsitellään aina samalla lailla, riippumatta siitä, onko päihtynyt vai ei. Ilmoitellaan kyllä tuolle partiolle, että tulevat tarkistamaan sen tilanteen, mutta ei tule siihen kiireellä, niin teidän ei tarvitse jäädä odottamaan siihen. Selvä. Kiitos ilmoituksesta. Välitetään tieto eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Hei. 3 äijää makoilee humalassa nuorisotilan pihassa. Hervannan keskustassa. Kai ne on mentävä sieltä häätään. Varmaan yleisin tehtävätyyppi alkaa olemaan jo. Ja toi Hervanta just yksi tämmönen tyyppipaikka tämmöisestä, että aamulla kun sä ajat siitä aamupäivällä, kaikki on niinku sillain näennäisesti kunnossa ja siinä on niitä sanotaan nyt niitä päihteiden käyttäjiä on sitten kaikenlaisia siinä istumassa pitkin puistoja ja penkkejä ja kaikki hymyilee ja heiluttelee meille ja sitten kun käyt siinä puolen päivän jälkeen ne vähän alkaa nuukahtelee jo ja sitten kun käyt iltapäivällä niin sitten saa kerätä sieltä kerätä kyytiin ja viedä sitten milloin mihinkin. Olisiko noikin siellä herättämässä heitä? On siellä muuten ambulanssikin. Partion saapuessa kohteeseen on paikalla myös ambulanssi. 3 humalaisesta on mitä ilmeisimmin soitettu myös toinen puhelu hätäkeskukseen. Moro. Moro. Oliko teille tämmöinen? Meille oli täällä piti 3 päihtynyttä makaa nuorisotila edessä. Joo. Ja hän on 1. Hän on 1. Hän on 1. Onko? Ja 2 oli tuossa äsken. On tuttu naama, mutta mikä on Oli kaatunut siinä ja käytiin sitten tarkistamassa. Hän on tyhjää täynnä. Poistunut. Kiel täytyy lähteä siis selviämisasemalle, niin siitä nyt on sitten lääkärillä tekstit siellä ylhäällä ja itse ottaa vastuu itse. Nyt
lähtee sitten valtiokyydillä toiseen paikkaan. Se on aivan pommin varma, että nyt kun me tästä lähdetään, niin se on 20 minuutin päästä täällä tulee uutta hälytystä. Niin. Että taas ootte ketarat oikosena jossain. Kaikkea ei, kun mä menen just kotiin. Missä se koti on? Noita päihtyneitä alkaa näkyä meidän työtehtävissä silloin, kun alkaa vuodenajat lämpenemään, hyvät ilmat. Sitten toinen kohde on loma-ajat. Silloin niitä näkyy tuolla katukuvassa enemmän sekä sitten pitkät pyhäajat. Niitä sitten ilmestyy useammin tuonne toreille ja puistoihin. Hoidahan sillä, että pää on tyynyssä 10 minuutin päästä. Se on kotityynyssä. Hyvä. No niin, näytä mallia. No niin, moro. Tästä selvittiin aika vähän. Joo, se vähän kuivu niukkaan. Joo, aika ei ollut vielä kypsä, eikä miehet. Luulisin, että yhden soiton perusteella hälytetty poliisi ja toinen ilmoittaja sitten ilmoittanut sellaista tietoa, että siihen oli ambulanssikin tullut tehtävälle. Ja harmiton, fiksusti käyttäytyvä suomalaismies, niin vaan vahvassa iltapäivähumalassa, mutta sillä hyvin, että oli selkeä visiota, mihin isäntä on menossa, eli kotia kohti halusi mennä ja sinne suuntaan myöskin hyvin lähti kävelemään, niin ei siinä meille jäänyt oikeastaan mitään. Poliisin perustehtävien perusosastoon. Varmaan yleisin tehtävä niin. Tällainen kesäaikaan kyllä. Hätäkeskus Netcentralen. Minun viinat on viety täältä. Joo. Nyt pitäisi saada kyllä virkavaltaa nyt saman tien paikalle. Että... Joo, no tää on nyt sellainen juttu, että vastaan. On kyse pienestä omaisuudesta, niin sinä käyt ihan poliisiasemalla tekemässä asiaa. Ilmoituksen nyt saman tien minä haluan tehdä. Kuuntele. Tällaisissa tapauksissa sinä käyt itse poliisiasemalla tekemässä rikosilmoituksen. Minä nyt... No, ilmoittajia on monenlaisia. On sellaisia ilmoittajia, jotka uskovat ja kuuntelevat heti. On sellaisia, jotka vänkäävät vastaan. Kuunteletko ollenkaan? Onneksi näitä vastaanvänkäjiä on kuitenkin suhteellisen harvassa. Niille ohjeistetaan. Jos ei mene ihan heti perille, niin ohjeistetaan uudestaan, mutta ei me voida kuinka pitkään tahansa sitä samaa litaniaa. Sen jälkeen niin kerrotaan niille, että ollaan annettu ohjeet, miten toimia ja voidaan lopettaa hätäpuhelu. Poliisin hälytyspartiot ei ole tällaisia tehtäviä varten. Niin nyt voidaan Mä oon sinua ohjeistanut, nyt voidaan lopettaa puhelu. Kiitos kuulemiin. Kiitos, hei. Tämähän tietysti perustuu siihen, että me ollaan tehty arvio, että tämä ei kuulu viranomaisille tällaisen hätäpuhelun muodossa. Tehtäväilmoitus, pelastus Keski-Uusimaa 301, tehtävä 552, avunantotehtävä Vantaa, ovenavaus huoltomiehelle. Eli siellä on vartija kohteessa tai tämmönen joku huoltomies. Ja kohteessa pitäisi olla joku henkilö loukannut itseänsä jonkun verran ja joku haava olla, mutta ei ole sen kummempaa tietoa. Ja hätäkeskus meidät sinne hälytti nyt sitten kiireettömälle tehtävälle päästämään sitten sisään, mutta ei ole edes sakuyksikköä ei ole tulossa, että ilmeisesti siellä ei mitään vakavaa ole. Että siellä on turvalukko päällä ja vartijalle ei ole siihen avainta, niin katsotaan mikä tilanne siellä on, että tarviiko murtaa vai mitä tehdään. Moro! Ovi saatiin äsken auki, mutta se pappa on siellä naama auki. Mulla on vähän epäselvä tilanne, että onko se nyt onkin lääkinnällisen avun tarpeessa vai eikö. Joo. Otetaan toi pakkimatka ja mennään katsomaan. Tämmöisiä niin sanottuja ovenavauskeikkoja, niin niitähän meille tulee jonkun verran, kun on toi ambulanssi hälytetty kohteeseen ja siellä on justiin, että ei päästä avaamaan sieltä sisältä, että potilas on huonossa kunnossa tai joku omainen on soittanut, että henkilö on kotona, mutta ei ole saatu yhteyttä, niin sitten joudutaan murtautua sisään ja joskus on sitten löytynyt joku avoin ikkuna tai parvekkeen ovi ollut auki, niin sitten ollaan päästy tikapuita pitkin, niin ollaan päästy sitten parvekkeen kautta sisään, että tämmöisiä jonkun verran tulee kyllä. Ei tunne, mä oon tuossa istunut lattialla. Mä en viittinyt tätä petiä kaikkia tulla veriseksi. Ei tässä mitään muuta hakua, mutta kun soppee vaan kaikki tuohon vereen.
Minkä näköinen lenkki? On se niin tyrehtynyt aika hyvin kyllä. Se siitä enää aika niin mun mielestä valvonnan äsken. Tehäs tämmöinen. Sen verran auki kyllä se haava, että ei ihan niin, että se ei ole vastavilla näin. Mikä rätti tämä? Noin saadaan pysymään paikalla se tuppo tässä näin. Se on justiin tästä nenäkulmasta sen verran auki, että pysyy tämä tuppo tuossa paikalla paremmin. Aha. Vanhuksella ei vaikuta olevan muita vammoja kuin haava päässä. Miehen haava puhdistetaan ja suojataan, jonka jälkeen potilas lähtee omaisen kyydillä läheiseen Peijaksen sairaalaan hoidattamaan haavaa. Meidän pitäisi vissiin nyt lähteä sinne Peijakseen sitten. Pitääkö tämän takia Peijakseen? Kyllä se on hyvä käydä näyttämään. Joo, se Peijaks semmoinen paikka, että tämmöisen homman takia ei pääse Peijakseen viittis mennä, kun hänessä on semmoinen teippi vaan tuohon päälle ja enää pääse nukkumaan. se on kuule sen verran auki kuitenkin se haava, että kyllä se on hyvä hoitaa ja putsata siellä. Että... All right, rintamaveteraani lähtee. Joo, niin käydään katsoa, jos siihen joku tikki laitettaisiin, se ainakin pysyy ummessa sitten, ettei se voi helposti katsoa lähteeksi, ei sitä uskalla jättää tolleen. Häke, keski-P 301. 301. Joo. Ollaan jonkun aikaa vielä tässä kohteessa, mutta ollaan irrotettavissa. Turvapuhelimen kautta tullut hälytys ja tosiaan ei huoltomiehen kanssa vielä päästy sisään, kun oli toi turvalukko kiinni, mutta sitten tuli omainen paikalle, avasi oven ja nyt Peijakseen keikka tulee, mutta ei ole semmoista tapausta, että olisi tarvinnut sairaankuljetusta tänne, että menevät omalla autolla. Täällähän on tupa täynnä väkeä. Joo, tultiin oikein porukalla katselemaan sua. Mä tulen täältä toiselta puolelta. Perjantai pipolla selvittiin tällä kertaa. Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksen ensihoitajat Aleksandra ja Antti ovat saaneet hätäkeskukselta kiireettömän tehtävän. Kohteessa olevalla vanhuksella on heikentynyt yleistila ja paikalla oleva toinen yksikkö ei ole pystynyt auton vian takia kuljettamaan potilasta. Aleksandra ja Antti on kutsuttu apuun. Morjes. Noniin, mikä se on hätänä? Minä en pysy pystyssä. Et pysy pystyssä. Joo, katsotaas. Onko kipuja jossain? Yrititte kuitenkin. Silloin tällöin on ihossa kipuja. Missä kohtaa? Eri paikoissa. Joo, eli ei pysy pystyssä. Ota paarit, niin. Missä te asutte? Tuossa lähellä ihan. Ja tähän jaksoitte ja tästä ei sitten eteenpäin enää? Vai ootteko kaatunut? Hyvin pehmeästi, mutta se ei ole haitannut. Joo. Löittekö päätä? En. Joo. Selvä. Hän tuossa yhdessä vaiheessa sanoi, että nyt parina päivänä on myöskin kotona kaahuillut. Aha, joo, otetaan se reppu pois. Parissa päivässä olisi tilanne heikentynyt. Okei. No tyypillisimmät tehtävät ihan kaikkiaan ensihoidon kannalta on vanhukset. Vanhuksia asuu ihan joka puolella. Se on ihan sama, että missä yksikössä tai millä alueella sä oot töissä, niin vanhuksia on aina, jotka ei sitten pärjää kotona syystä tai toisesta. Että voi olla, ettei saa hoitokotipaikkaa ja sitten ambulanssi joutuu käymään siellä kotona potilaan luona, vaikka siellä käy kotihoito ihan maksimituella. Että se on ihan todella suuri potilasryhmä, mikä meillä on. Ja me ollaan niin kuin niitä varten suurimmaksi osaksi tässä kuitenkin, että tulee hyvinkin tutuksi nämä vanhukset sitten. Onko huimausta? On. On. Tuntuuko, että sen takia, että pysy pystyssä? Kyllä. Vai onko nyt semmoista voimattomuutta yleistä vain? No on sitäkin voimattomuutta. Joo. Rintakipua onko? Ei. Joo. Onko se semmoista kiertävää vai kaatavaa huimausta?
Ensihoitajat tekevät paikan päällä vanhukselle erilaisia mittauksia ja tutkimuksia, jotta pystyttäisiin selvittämään, mistä johtuu miehen heikentynyt tila. Sydänfilmissä ei näkynyt mitään hapenpuutteen merkkejä tai mitään, ei varmaan. Joo, tai mitään rytmihäiriöitä, joka selittäisi ton jalkojen kantamattomuuden. Oletteko muistanut syödä ja juoda? No se on jäänyt vähäiseksi tältä päivältä. Niin. Nyt yritin mennä kauppaan. Luulin jaksavani, mutta en jaksanut. Kauppaan olitte menossa? Joo. Mikäs päivä tänään on, muistatteko? Perjantai. Joo, ja mikä kuukausi? Kesäkuukausi. Kyllä, kuka on Suomen presidentti? Sauli Niinistö. Oikein meni. Olette orientoitunut kyllä täysin. Nyt ei ihan mitään selittävää syytä löydy tolle jalkojen kantamattomuudelle. Et veikataan, että olisiko se semmoinen yleinen, nyt semmoinen yleistilan heikkeneminen vaan. Mutta joo, lähdetään tuonne Peijaksen sairaalaan kuitenkin, että kun jalat nyt ei kanna, niin että ei voida teitä kuitenkaan tänne kotiin tai tänne pihalle jättää. Että kotiin ette voi viedä. Ei, veikataan nyt niin, että ette kotona pärjää. Puristakaapa nyt. No, tyypillisin keikka on meillä joku heikentynyt yleistila. Vanhus asuu yksin kotona ja mennään katsomaan. Ja se kotona pärjääminen on huonoa ja liikkuminen huonoa. Ja sitten toinen tyyppi potilasryhmä on se, että joku alkoholisti on kouristanut tai juonut itsensä siihen kuntoon, että ei pysty toimimaan enää kotona. Ja että lähdetään viemään se sairaalaan sitten jatkotutkimuksiin ja hoitoon. Tässä on tavarat. Noin. Hätäkeskus. Mä rupesin soittelemaan tommosesta, kun tuossa meidän lähellä ikkunasta näkyy puistossa on koko päivän luulisin istunut tommonen vanhus. Et pitäisiköhän jonkun mennä kattoo sitä. Joo, miltä paikkakunnalta soitat? Tässä on kiinnittänyt huomiota, että silloin tällöin kun kattanut ulos, niin se on edelleen vaan se. Joo, näyttääkö, että onko hän hereillä siellä? No, istuvassa asennossa, ettei ainakaan kuukahtanut. Joo. Onko teillä mitään mahdollisuutta mennä sinne hänen luokseen, että saataisiin selvitettyä vähän tarkemmin hänen tilaa? Mä en oikein viittis lähteä. Mulla on tuossa ruokaakin tuloilla, että... Joo. Onko ketään muuta, joka voisi sinne mennä? Ei oo. Ei oo. Joo. Onko sulla mitään ikkunaa tai muuta, että pystyisit huutamaan hänelle, että saako hänelle minkäänlaista kontaktia? Ei se kuuluisi. Tästä on sen verran kumminkin matkaa. Että... Ei kuulu, joo. Yritin saada häntä lähtemään tai edes, jos olisi joku samassa taloudessa, joka voisi mennä katsomaan, että mistä on kyse. Että onko kyseinen asiakas edes ylipäätään hengissä. Jos koko päivän on istunut samassa asennossa, niin eihän se nyt ihan normaalilta kuulosta. Joo, eli onko kuitenkin tunneista kyse? Joo, eiköhän. Joo, anna vähän tuntomerkkejä, minkä näköinen tämä mies on. Se on nainen. Nainen, okei. Okay, joo. Ja millaiset vaatteet hänellä on? Jokaisella ihmisellä on yleinen auttamisvelvollisuus. Jos näkee jonkun onnettomuuden tai ihmisen hädässä, niin siitä pitää ilmoittaa. Tietenkään ei pidä lähteä sinkoilemaan jonnekin onnettomuuspaikalle, tekemään mitään sankaritekoja, vaan soittaa 112 ja me neuvotaan sitten siitä eteenpäin. Ja teillä ei siis ole mitään mahdollisuutta mennä tarkastamaan, että onko hän ylipäätään elossa siellä? No, en halua mennä oikeastaan, eikä tästä on vähän vaikea lähteä muutenkin, niin parempi jos joku semmoinen, joka... Joo. Sano vielä, mikä se puisto oli? Kun sinne olisi joku mennyt paikan päälle, ottanut kännykän mukaan ja soittanut sieltä, niin oltaisiin saatu tehty se riskinarvio huomattavasti paremmin. Et nyt ei oikeastaan saatu muuta kuin paikka ja joku istuu penkillä.
Täytyy laittaa sinne viranomaisia sitten paikalle hänen vointiaan tarkastamaan, niin kun ei saada enempää irti ja kuitenkin kyseessä on ihminen, joka on istunut siellä tuntitolkulla. Ei voida poissulkea tietenkään sairaskohtauksen mahdollisuutta, mutta sitten ei ole kuitenkaan selkeitä viitteitäkään, niin silloin me tehdään poliisille tämmöinen tarkastustehtävä. Onko mahdollisesti pelkästään päihtynyt, onko sairaskohtaus, onko mahdollisesti muistisairas, joka ei vaan tajua lähteä siitä mihinkään. Selvä. Noniin, kiitos. Hei. Et suurin osa ihmisistä niin haluaa oikeasti auttaa. Ja kyllä olen sanonutkin sitten, kun on ihmiset soittaa, että no heidän nyt pitäisi olla tässä jo jatkamassa matkaa, mutta et voi jäädä siihen asti, että ambulanssi tai poliisi tulee, niin kyllä mä oon heitä kiittänyt siitä. Et ymmärrän, on kiirettä, mutta aivan loistavaa, että voi jäädä paikalle. Koska sitten, jos se tilanne muuttuu, niin me saadaan sieltä kuitenkin se uusi puhelu ja uusi riskiarvio tehtyä. Mitä mä toivon? Että soittaja kuuntelee, vastaa kysymyksiin, toimii niin kuin me pyydetään. Niin se helpottaa meidän työtä, sen kenttäväen työtä ja auttaa sen ihmisen selviämisessä.